rekrytointiin liittyy tosi paljon vääriä käsityksiä ja myyttejä. Välillä se tuntuu vähän mysteeriseltä alueelta, joten tänään on tarkoitus käydä läpi niitä asioita, että hakijoiden olisi hyvä ottaa huomioon, kun he valmistautuvat erilaisiin rekryprosesseihin. Jos CV on vakuuttava, niin silloin jos herää yhtään kysymyksiä, niin toivotaan, että niihin vastaan siellä hakemuskirjeessä. Eli ajatuksena on se, että siellä sä voit avata vielä lisää sitä motivaatiota ja antaa tietoa, mitä sulla ei ole jo siellä CV:ssä. Jos lähdetään vähän eri kantilta katsomaan tätä asiaa, niin millaisia virheitä työnhakijat tekevät usein? Jos puhutaan yleisesti sitä ehkä asennetta, millä voi mennä pieleen, on se, että ruvetaan miettimään liikaa, mitä yritys haluaa kuulla, eikä sitä, että mitä sä voit itse oikeasti tuoda pöytään. Tämä voi olla vaikka semmoista oman osaamisen liioittelua haastatteluissa tai esimerkiksi valehtelua jostakin osaamisesta, koska ajatellaan, että tänne haluaa kuulla. Mutta mikä tekee paljon suuremman vaikutuksen on se, että sä tiedät itsesi ja pystyt myös kertomaan, että mitä sä et tiedä ja mitä sä aiot tehdä sen eteen, että sä esimerkiksi opit näitä asioita. Ja se tekee oikeasti sen ison eron. Ja kysymyksiä herättävät hakemukset on sellaisia, mitkä ei positiivisesti jää sieltä mieleen. Ja yleensä siinä vaiheessa siirrytään sitten seuraavaan. Onnistuneessa tulee se esille selkeästi, että miksi haet juuri tätä työtä, miten sun osaaminen sinne liittyy. Ja toisaalta, että jos sulla on jotain syytä, että sä oot vaihtamassa alaa, niin avaa vähän sitä sun persoonan kautta myös, että miksi olet niin kuin tällaisen liikkeen tekemässä. Et sillä sen saa sen erotuksen sieltä